Linkku Lindegren, olepa hyvä. Ja vaikka emme ole eduskunnassa, niin pyrimme noudattamaan tässä sitä kaavaa, että puheet kestävät noin 3 minuuttia. Joo, mitään. Se on erittäin vaikea tehtävä sikäli, että vieressä seisova herra, jota todellakaan ei uskoisi 60-vuotiaaksi, niin 3 minuuttia on aivan liian lyhyt aika kertoa ja puhua hänelle. Hyvä. Niitä, jotka varmaan ei ole liioittelua sanoa, että Teuvo Ulander ja kaukolopallo ovat oikeastaan yksi ja sama henkilö. Ja toisaalta kaukolopallon kannalta tässä viime vuonna ja oikeastaan jo vähän sitä ennen tuli tämmöisiä hälyttäviä uutisia ja kerrottiin, että Teukka jättää kaukolopallon, Teukka lähtee panostamaan jääkiekkoon ja kun me kaikki tiedämme sen, millä tarmolla yleensä asioihin ryhdyt ja minkälaisia tuloksia niistä saatiin, se vähän huolestutti, mutta sitten olemme kuitenkin todenneet, että mies itse vielä viilettää kaukolopallomalla kädessä ja sydän sykkii edelleenkin vahvasti kaukolopallolle, niin huolta aiheeseen ei ole ollut. Teukka on ollut upea tuntea sinut pitkään ja nimenomaan kaukolopallon merkeissä ja oli hienoa saada yhdessä kanssasi viedä suomalaista kaukolopalloa sillä tavalla eteenpäin, että saimme yhdistettyä tämän 2 vähän riitaista liittoa ja nyt meillä on vahva Suomen kaukolopalloliitto, joka vie lajia omalla laillaan vahvasti eteenpäin. Opetusministeriön omien laskelmien mukaan tällä hetkellä Suomessa kaukolopalloa harrastaa yli 60 000 pelaajaa, kun lasketaan mukaan kaikki harrastesarjat, koulusarjat, työpaikkasarjat ja niin poispäin. Ja se on todella huikea luku, joka myöskin velvoittaa niitä, jotka lajita parissa toimivat. Ja yksi niistä, joka tämä haaste on todella ottanut hienosti vastaavalla, Teukka, sinä. Lahja Oulusta, joka tuli etelään ja rakensi Helsingin kaukolopallon yhdeksi Suomen kaukolopallon vahvista alueista ja olet myöskin mies, joka erittäin vahvasti lähes yksinäsi olit rakentamassa kaukolopalloliigaa ja kaukolopallon huippusarjaa. Eli näitä merittejä on todella niin paljon, että tämä 3 minuuttia olisi erittäin lyhyt aika. Päätän tämän ja jätän loput kehumiset muille. Teukka, erittäin paljon onnea ja minulla on kunnia Suomen kaukolopalloliiton puolesta antaa sinulle kaukolopalloliiton kultainen ansiomerkki numero 3. Ja tämä on siinä mielessä erikoinen ansiomerkki, tämä 3. kultamerkki, että se annetaan ensimmäistä kertaa henkilölle, joka on vielä aktiivisesti toiminnassa mukana. Nämä 2 aikaisempaa ovat menneet jo aktiivitoiminnasta poistuneille ja toivottavasti tämä kultainen ansiomerkki pitää sinut vielä aktiivisesti myöskin erittäin pitkään lajin parissa mukana. Onneksi olkoon, Teukka! Kiitoksia, Pentti, erittäin lämpöisistä sanoista, mitkä lämmittää ja näillä mennään pitkälle vielä varmasti eteenpäin. Mutta Pentistä vielä sen verran, että Pentti on ollut minun esikuva jo 64 vuodesta alkaen, silloin kun mä Hellaksen kiekkokuvat keräsin, niin Pentti oli yksi niistä IFK-pelaajista, joka kuuluu Arsenaaliin ja kuuluu vieläkin sieltä. Että se lämmittää aina, että mun pikkuvuodesta asti Pentin tunte. Ai että tuli hyvä aasinsilta tähän nimittäin. Tässähän mainittiin nyt tämä rakas stadilainen joukkue, vanha legendaarinen IFK, niin mun on pakko esittää yksi kysymys tässä Pentti Linkku Lindegrenille, jota varmaan moni täällä salissa olijoista ei tiedä, mutta onhan niin, että kun Helsingin Jokerit pääsarjatasolle nousi, niin sinä Pentti Linkku Lindegren olit Helsingin Jokereiden ensimmäinen päätoiminen valmentaja. Se pitää täysin paikkansa ja siihen liittyy semmoinen erittäin looginen selitys. En tarkoita ollenkaan, etteikö Syrjän olisi ollut mukana myöskin ehkä siinä silloin, mutta tulin Ruotsista takaisin IFK pelaamaan jääkiekkoa. Siihen aikaan oli pelaajan siirroissa karanteenit ja AIK:n pyytämä karanteeni oli sen verran kova luokka, että
IFK:lla ei yllättävää kylläkään siinä vaiheessa ollut rahaa sitä maksaa, eli jouduttiin odottamaan muutama liigaottelu, jotta saadaan pääsarjaottelu, jotta saadaan kassaan rahaa ja koskaan päässyt pelaamaan, niin Aimo Mäkinen pyysi Jorma Stubbilta lupaa, että kun mä pääsin pelaamaan ja Jokerilla ei ollut valmentaja, että voisinko auttaa valmennuksessa saako kertoa tämä lyhyt tarina, mutta saako kertoa se loppuun. Nimittäin siinä oli hyvin mielenkiintoinen loppu, nimittäin sitten tämä pesti kesti noin 3 viikkoa, kun karanteenirahat löytyivät ja ryhdyin pelaamaan. Ja sitten olimme sopineet rakennusmestari Mäkisen kanssa tietystä korvauksesta ja korvausta ei koskaan sitten oikein alkanut kuulua. Sitten marssin läheiseen pankkiin ja panin tämmöisen perinnän Mäkiselle ja Mäkinen tuli Espanjasta, tai itse asiassa kävin Reijo Simolan pyöräkorjaamolla ja Simola kysyi, että joko saat rahat Mäkiseltä. Mä sanoin, että ei, mutta mulla on sovittu, että huomenna perjantaina rahat tulee, jolloin Reijo Simola sanoi, että ei kannata mennä sinne perjantaina, että Aimo lähtee eilen Espanjaan. Ja Aimo tuli sieltä Espanjasta sitten aikanaan ja tapasimme Helsingin Hallin kahviossa, missä kaikki silloin harjoittelevat ja hän näkee minut ja huutaa sitten sieltä, että lähetetään kaikenlaisia tämmöisiä perintäkirjeitä ja kaikkia muita, kun sitten pankki lähetti ja että tässä tarjolla muuta kuin ne rahat ja hän sitten tottuu tyyliin, niin kuin jotka Mäkisen tuntevat, muistivat, että hän oli yleensä ne rahat rintataskussa ja sieltä rintataskusta hän sitten otti nipun rahaa ja kysyi, että mikä se summa oli ja sitten piti vielä hakea kuitti, hän halusi kuitin siitä ja kasaan rahat, hän sai kuitin, jonka jälkeen hän sanoi, että pelotti sen kuitin ja repi sen palaseksi ja sanoi, että näin minä teen tämmöisellä arvottavilla paperilla. Mutta kaikki olivat tyytyväisiä ja Jokerin nousu jatkuu, niin kuin IFK. Hieno tarina, legendaarinen tarina, joka vaatii aplodit ja sitten vielä mä pyydän Likkua, eli Raikolta aplodit tästä. Mä esitän yhden kysymyksen vielä Teukalle, joka liittyy sitten siihen, että muistanko mä Teukka aivan väärin, että 10 vuotta sitten, noin aika tarkalleen päivälleen 10 vuotta sitten, niin sinä sait IFK:n pelipaidan numerolta 50, missä on Ullander selässä. Pitääkö tämä paikkansa? Saattaa olla. Mitä, eikö paita ole enää tallessa? Se puuttui 3-2, Api pelasi IFK:ssa silloin junioriailla ja siitä tuli 3-2. Okei, no mutta joka tapauksessa mä pyydän tässä yhteydessä sen takia, että koska niin kuin me kaikki tiedämme, niin Teukka on vahvasti orientoitunut nyt ja voimakkaasti vie Vevesporttia kohti jääkiekon mestistä ja sitä kautta tietenkin kohti suomalaista jääkiekon huippua. Ja kun mestisjoukkueesta pääkaupunkiseudulla on kysymys, niin tulee aina sen mieleen ja se kysymys, että kumman kelkkaan, Jokereiden tai IFK:n kelkkaan farmijoukkueena niin sanotusti lähtee, niin kuin Kiekko Vantaa esimerkiksi tänä vuonna molempien joukkueiden kanssa erinäisissä vaihtoehdoissa. Ja jotta sitten tätä IFK-lämpöisyyttä on aika tavalla siellä Teukalla olemassa, niin me tässä halutaan Kuuson Juhan kanssa muistaa sua pikkasen tämmöisellä Jokeripainalla 60 pelinumerolla, jonka toivon, että Jokereiden ensimmäinen valmentaja Pentti Lindgren sinulle tässä luovuttaa. Voit laittaa sen päälle, niin nimeä ei ole vielä siihen laitettu sen takia, että numero on, mutta nimeä ei, koska vielähän tätä yhteistyökuviota Veven ja Jokereiden välillä ei ole julkaistu, mutta ehkä se sitten tapahtuu jossain vaiheessa. Eli annetaan aplodit tässä kohtaa Teukalle ja hänen pyrkimykselleen nostaa Vevesport mestikseen ja sitä kautta sitten suomalaiselle jääkiekkohuipulle. Näin. Eli kiitokset Linkulle mahtavista muisteloista ja upeasta puheesta ja hienoista terveisistä, mitkä tuli ja Teukalle tästä ansiomitallista. Ja me menemme eteenpäin asiassa, eli seuraavan puheen tulee pitämään Teukalle